Tässä videossa mä oon mun koikan kanssa. Viljo istu. Maahan. Maahan. Viljo maahan. Se ei tykkää mennä maahan, mutta... Viljo, tule. Mun hollisteekin paljon tossa. Mä laitan sen huomenna kouluun. Noniin. Me vedetään kataa. Tuolla on mun yksi iso este. Okei. Se äsken oppi hyppää tän ja mä ajattelin, että mä voisin tehdä videoa. Hyppää. Sitten se oppi pujottelemisen. Se ei pikkuhihnalla pysty pujottelemaan. Se pystyy hyppää. Tule! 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 Se ei osaa niin hyvin pujotellakaan. Tule! Se ei tykkää videopujotella näköjään, koska se äsken pujotteli ihan kiltisti. Laitetaan nyt kaulapanta takaisin. Mulla on silleen lihaakin. Hyppimisestä tykkää eniten. Mä voin ihan silleen nyt pienen hihnan nyt nähdä kohta. Noin mä oon tehnyt tän pienen hihnan. Nyt tää on oikeesti pylkyyn tänne. Mennään nyt pikkusia esteitä, joista se pystyy vaan kävellä. Vilja istu. Paikka. Miten sille pienen esteen? Minkä se sitten voi ylittää? Vilja, tule luokse! Tule! Tule, tule! Se on niin kuuma, niin se ei jaksa juosta. Tänne, tule. Tule, tule, tänne, tänne. Ja Vilja on 3-vuotias. Vilja, tule! Tule! Tykkään pujotella tästä. Näin. Yleensä se seuraa mua, kun mä pujottelen, niin silleen se on oppinut pujottelemaan, mutta nyt sillä on niin kuuma. Vilja, sisälle! Sisälle! Tule! Tule! Kyllä se kohta tänne tulee. Vilja! Vilja, tule luokse! Nyt! Vilja, tule! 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 Vilja! Tule, tule, tule! Tule sisälle! Hyvä! Tule juomaan! Otetaan suottaa puoli. Tää on viimeinen kerta, kun mä näen tän. Niska tulee kotiin. Kuka? Se on tässä punaisessa autossa. Tule juomaan. Viljo! Laitetaan tähän niin se huomaa tämän paikan. Molemmat autot käänty tänne. Niin tää kope pakkaa. Viljo ei siis oo tavallaan mun koika. Se on mun mummin. Niin. Joo, nyt mä pakkaan. Mene kattoo! Mene kuka! Tässä oli tämä video. Moi moi!